Aivan loistavaa päivää teille kaikille siellä ruudun toisella puolella. Mun asunto on tänään vähän sotkunen, mutta jospa ei välitetä siitä tänään. Joko? Jalmari kertoi viime vlogin kommenteissa, kuinka hänen mielestään metsävlogit on parasta, niin mitäpä jos lähdetään tänäänkin sinne metsään? Perkele. Mitäs kaikkea mä niinku edes tarviin? Otetaan vaikka tuo. Multa kysyttiin myös kommenteissa sitä, että missä ihmeen metsässä mä tätä viime videota kuvasin. Ja itse asiassa mä olen kuvannut monta videota aiemmin tällä samaisessa metsässä ja paikalliset saattaa ehkä löytää ja tunnistaa näistä klipeistä, missä mä olen, mutta en mä sitä suoraan teille kerro. Annetaan tän olla tämmönen pikku salaisuus. Okei, mä saavuin nyt tänne mestaan ja ongelma on se, minkä te ehkä kuulettekin, eli täällä tuulee aika pirusti. Saa nähdä, miten toi äänen kanssa onnistuu, mutta lähdetään nyt katsoa kuitenkin tonne vakkarispotille, että kyllä tää on, kuulkaa, kyllä tää on aivan hävytön tuuli, ei. Te ette välttämättä kuule, että ootte tämmösen ison kiven takana piilossa, mutta kyllä täällä tulee, kuulkaa, niin paljon, että voi olla, että nyt jää vlogaaminen välistä täällä. Ootteko muuten huomannut, näillä keleillä on nyt semmonen ongelma, että ikinä ei tiedä, miten kannattais lähteä ulos. Että pitäisikö pistää takki, kevyempi takki, paksu takki, pipo päähän, hanskat käteen. Kun niinku toisena päivänä, kun sä meet, sulla on pipo ja hanskat ja paksu takki, niin sä meinaat jäätyä. Mut sit toisena päivänä sä meet sinne pipo päässä, perustakki, hanskat, niin juman kautta kun tulee kuuma. Joku vois vaikka sanoa, että säätiedotteethan on keksitty, mutta kyllä kuulkaa, tilanne on nyt 100% se, että mun on siirryttävä tästä paikasta toiseen, nimittäin täällä on niin hävytön tuuli. Itse asiassa me voitais lähteä käymään porukoilla, se vois olla aika kiva. Joo! Ois ollut ihan tosi kiva olla taas täällä luonnonhelmassa ja vaan höpötellä ja rentoutua, mutta lähdetään käymään porukoilla ja itse asiassa äitillä on muuten tänään siivouspäivä. Joudunkohan mä siivoamaan? Voi vittu! Siis tiettäkö, tätä mä just meinasin. Nyt mun on pakko ottaa tuo pois päästä, mulla on niin perhanan kuuma. Tän päivän asia voisi olla se, että mä, meikä poika, Veeti, tartten oikeasti uuden kameran. Ja nyt mä en puhu uudesta järkkäristä, mitä mä toki haluaisin. Mutta vaan mä tartten uuden kameran nimenomaan vlogitarkoitukseen. Ne, jotka ei tiedä, niin mä edelleen olen jo vuosia rokannut semmoista Casey Neistat henkistä vlogigearia, missä on niinku gorillapodi alhaalla, sit siinä on järkkäri ja päällä mulla on tommonen Roden mikrofoni. Ja voitte kuvitella, että kun se on semmonen tämän kokoinen case, niin se ei ole mitenkään ihan kaikista kätevin monissa tilanteissa. Toki sillä saa tosi hyvän laadun ulos, mutta niin saa monilla muillakin laitteilla nykypäivänä. Niin mä haluaisin ehkä ainakin joissain tilanteissa vähän helpottaa tätä mun nykyistä kameragearia. Joten mikäli teillä on jotain ehdotuksia jostain kamerasta, niin antakaa tulla, laittakaa tulemaan vaikka tonne alas YouTube-kommentteihin tai esimerkiksi Instagramissa direktissä, lyökää mulle viestiä. Mä oon jo kattelut muutamia kameroita, mä oon niinku vähän jo analysoinut, mitä mä voisin hommata. Mullahan on siis tällä hetkellä käytössä myös muita kameroita, mutta ne on tosi kehnoja. Ja sitten tähän mun normikameraan, missä mulla on tosiaan vlogisetissä tää Fish Eye linssi, minkä saa isoksi. Niin mulla on tähän sitten tämmösiä, juuri itse tämmösiä stillejä varten objektiivi. Mitään tämmönen. Mulla on tämmönen pieni 40 pannukakkuobjektiivi, millä mä pääsen pieneen aukkoarvoon ja näin ollen saan semmosen kivan blurrin taustalla. No hei, mä näytän teille. Nyt mä vaan on tosi lähellä, ottakas mä vähän parannan.
Ja näin, nyt tää olisi hyvä. Tausta jää vähän blurriin. Nyt toi tausta on yllättävän lähellä. Se ei blurraannu ihan niin paljon kuin esimerkiksi viime videossa teki mun mielestä tosi hyvin. Mä onnistuin siinä tosi kivasti. Ja nyt mä joudun seisomaan jo metrin kaksi tästä kamerasta, joten tässä on etäisyyttä ihan kiitettävästi ja tässä on sitten omat ongelmansa, mutta anyways, tää on sitten, jos mä kuvaan niinku stillinä videoita mieluummin ulkotiloissa, koska mulla on sisällä aika rajatut metrilukemat, niin tää ei ihan onnistu siellä. Sittenhän mä oon vlogaamisessa käyttänyt myös satunnaisesti yhtä toista kameraa, nimittäin mun puhelimen kameraa, puhelimen ihan perus etukameraa, mitä mä joskus käytän tällä yksinkertaisesti, mutta ainut ongelma tässä on se, että tän audio on suhteellisen kehno ja jännästi kyllä se on paljon hiljaisemmalla kuin nämä muut mikrofonit. Eli nyt kun me siirrytään tänne ja vaihdetaan vielä perässä audiokin tänne, niin huomataan, että tää on ihan eri kuulonen kuin toi mikrofoni tuolla, joten tää on monesti semmonen kätevä ratkaisu, mut sit taas audio on vähän huono ja sit kun se on tosi erilainen ton kanssa, niin tää... Niin, kyllä te ehkä tajuutte, mikä tässä on ongelmana sitten taas. Sen takia mä tosi vähän käytän tätä, vaikka se olisikin tosi kätevä monissa tilanteissa. Mulla on olemassa vielä kolmaskin vaihtoehto, mikä on tosi harvoin käytössä, koska sille ei oikein ole tilannetta, nää kaikki muut on outdatannut sen. Mut se on kuitenkin sama, mikä aloitti tän kaiken, eli mun GoPro Hero 3 Plussa. No, kaikki tietää, miltä GoPro näyttää, etenkin jos se on 7 vuotta vanha, ja varsinkin kaikki tietää, miltä se kuulostaa. Joten on ihan syyt, miksi tähän on mulla tosi harvoin missään käytössä. Mutta tästä GoProsta me voidaankin siirtyä aasinsillalla uuteen asiaan. Nimittäin mä olen ihan tosissaan pohtinut, että pitäisiköhän ostaa uusi GoPro. Nimittäin uudet GoProt alkaa olla jo suhteellisen hyviä. Mulla olisi niille käyttöä ensi vuoden projekteissa. Joista muuten myöhemmin lisää. Ja näin ollen semmoisen hommaaminen vlogi käyttöön olisi mun mielestä ihan tosi jees. Ja plus mulla oli itse asiassa yhdellä Lappireissulla 1,5 vuotta sitten mukana. Melkein 2 vuotta sitten. Anyways, mukana kaverin GoPro, en muista, 6, 5, ehkä joku tämmönen. Ja se oli mun mielestä yllättävän kätevä ja yllättävän hyvä siihen vlogaamiseen. Ja niitäkään videoita ei ikinä muuten julkaistu, mutta... Ja näin ollen mä mietin jonkun ehkä uuden GoPro 8 tai hetkinen, onks 9 uusin jonkun hommaamista. Koska niissäkin olisi puolessa ja sit niitä pystyis tosiaan käyttää niinku action kamerana. Koska sitten mun seuraava vaihtoehto, mikä on hommata ihan joku perus, vähän laadukkaampi, onkohan sitten nimeltään mikrojärjestelmäkamera, johon saa ehkä objektiivia vaihdettua. Semmoinen vähän niinku pienempi kokoinen järkkäri, koska tätä on vähän inhottavaa kantaa mukaan, niin joku vähän pienempi. Tai sitten mitä nämä on, mitä vlogaajat monet suosii, Canonin esimerkiksi G7X Mark III taitaa olla uusi. Ja ylipäätään nämä tämmöiset pienet, mutta tehokkaat kamerat. Mä oon niitäkin silleen pikkusen miettinyt, mutta sit taas niissä joutuu menemään jo aika korkealle hintaluokassa, jotta saa hyvänlaatuisen kameran ja semmosen, mikä on niinku vähän joka paikan höylä. Ja sitten mun kolmas kamerapohdinta on vähän ekstriimimpi vaihtoehto, mistä monet ei oo välttis kuullutkaan. Se on DJI:n Osmo Pocket, josta tuli justiinsa viime viikolla uusi versio Pocket 2. Semmonen suurin piirtein kynän kokoinen kamera, mikä menis iisisti taskuun. Siinä on itsessään gimbal, tai se on itsessään gimbal. Se tuottaa suhteellisen hyvän näköistä videoa, se olisi tosi kätevä mukana. Ainut ongelma mulla se ykkösen kanssa oli audio, koska se on aika kehno. Nyt kun tää kakkonen tuli, niin siinä on hieman paranneltu, ja ykkönenkin paranteli hieman sitä software-updateien muodossa, mutta mä olen kuitenkin vähän vielä skeptinen sen suhteen. Se olisi vaan ihan tosi kätevä vlogikamerana, kun sen saisi niinku legit taskuun ja taskusta pois. Ja se olisi niinku aina ready to go. Joten senkin hinnaksi, jos sen saa Suomessa noin 500, se versio, missä tulisi vähän kaikennäköisiä härpäkkeitä, kolmijalkaa sun muuta, niin mä kovasti harkitsen. Se on semmonen, mistä monet eivät tosiaan oikein ikinä kuullutkaan, mutta mitä mä oon miettinyt, että mä voisin ostaa semmosen. Se olisi nimittäin mun käyttöön varmaan tosi hyvä. Sillä sais myös vähän semmoista enemmän cinematic lookia myös, jos joskus haluan ja tarvitsen. Ja se olisi sinänsä ihan tosi kätevä. Huhhuh, tulipahan puuttuu taas pitkään. Puhelinkin on huutanut jo niin monta kertaa.
Mun ei ollut oikeesti tarkoitus missään nimessä hypöttää noin paljon noista kameroista, mutta mä vähän innostuin. Anteeksi siitä. Kattokaa muuten, kun porukat rakenti kesällä hienon kodan meille. Tai siis ne tilas, mutta ne joutu rakentaa. Mutta. Kello on sen verran, että mun täytyy alkaa vähän paistelee itselleni riisiä ja kanaa, että mä ehdin syömään jotain ennen töihin menoa. Meni vähän pitkäksi toi rupattelu, niin tuli vähän kiire, niin nyt mä pistän äkkiä levyt päälle ja alan tekemään riisiä ja kanaa. Hei, tää video tulee teille ulos perjantaina, joten hyvää viikonloppua. Pitäkää hauska viikonloppu, muistakaa kuitenkin koronarajoitukset ja muistakaa käyttää maskia. Mullakin on tämmönen mun vanhan seuran maski käytössä, mä sain tämmösen, ja muistakaa tekin noudattaa koronarajoituksia, vaikka ne ei tällä hetkellä mitenkään rankkoja olekaan. Hei, pitäkää hauska viikonloppu, nähdään tulevissa videoissa. Jos teillä on aikaa lauantai-aamuna tai sunnuntai-iltana, niin tulkaa ihmeessä pistäytymään live-striimissä paikan päällä kertomaan vaikka sinne, että mitä te tykkäisitte tästä videosta, ja jos teillä oli joku kameraehdotus mulle, niin tulkaa kertomaan se sinne. Hei, nyt mä oon tekemään ruokaa, että mä kerkiän vielä syödä jotain. Hauskaa viikonloppua, nähdään tulevissa videoissa, morjes!